olen Jessica. Ensimmäisen kerran voitin Mr. Greenin nettikasinolla 2 miljoonaa euroa. Ja muutama kuukausi sen jälkeen voitin toisen megajackpottini 4,5 miljoonaa euroa Mega Fortune-pelissä. Tietenkin Mr. Greenillä, maailman parhaalla nettikasinolla. Seuraavalla kerralla saattaa olla sinun vuorosi. Nähdään Mr. Greenillä. You can make your dollar count on Mr. Green. Moikka. Kiva nähdä sua. Aiheena mun vlogissa on tällä kertaa, hehkutetaanko onnea somessa? Mitä sä oot mieltä siitä, kun sä näet esimerkiksi IG's, Facebookissa, kaikissa somekanavissa sun ystävän tai jonkun tutun tai julkisuudesta tutun ihmisen hirveästi hehkuttavan sitä onnea ja laittaa kaikkia pusukuvia ja elämä on niin ihanaa ja ruusuista ja oikein sellaista koko aika. Onko sun mielestä kiva katsoa sitä? Uskoitko sä siihen, että se oikeasti on sellaista, vai mitä se sus herättää? Mä itse asiassa sen takia niin kun lähdin puhumaan tästä, koska mua jotenkin vähän niin kun säälittää, samalla naurattaa ja vähän surkuhupaisaakin seurata. Tietysti näin itse, kun on julkisuuden henkilö, niin toisten julkisuudessa olevien tällaisia keissejä. Onko se niin, että olisi parempi vaan niin kuin vaieta, ja jos onni on, niin sen onnen kätkeköön, eli niin kuin pysyä siinä vanhassa sananparres kiinni. Siinäpäs onkin se juttu. Mut joo, itse asiassa mä oon vähän sitä mieltä, että on niin kuin tällaisia ihmisiä, nimeltä mainitsemattomia, jotka todella todella paljon tekee tällaisia niin kuin somepäivityksiä ja koko aika on niin elämä auvoista ihanaa. On autoa, on matkaa, uutta laukkuu, makeita treenejä, siis kaikkea tällaista niin kuin hienoa, mitä vaan niin kuin tiedäksä niin kuin rikkaat pystyy tekemään. Ja tosiaan niin hirveästi sitten myös niin kuin niillä lomamatkoilla ja tämmöisissä niin kuin luksusravintoloissa sit on niitä sellaisia pus, rakas hani, olet ihana ja minun rakkaani osti tätä ja oh my love, I love you, tällaista juttua. Niin sit seuraavassa hetkessä saatkin lukea, että ero, tai sitten toinen on putkas, tai sitten on tosiaan tapeltu niin, että on silmät, päät, kaikki täynnä, verta ynnä muuta. Niin tää on sellainen, mitä mä niinku jään miettimään, että minkä takia ihmiset sitten niinku tuolla somessa hehkuttaa tätä onnea. Mä oon itse kerran tehnyt sen virheen, että mä toin mun puolison julkisuuteen. Ja siitä kerrasta oppineena en enää juokse päin seinää. Mutta nämä ihmiset, jotka nyt tuolla hirveästi niinku tätä somekampanjointia tekee tästä omasta parisuhteestaan, niin ne on juossut aika monta kertaa päin seinään, mutta mä oon sitä mieltä, että eikö niin kuin yksi kerta riitä ja seuraavasti pitäisi oppia. Tietysti, joo, mä ymmärrän, että siinä alussa ollaan hirveän rakastuneita ja halutaan niin kuin tuoda kaikille selväksi ja ehkä se on vähän semmoinen niin kuin status, että ollaan tuolla niin kuin somessa varattuina, niin tuodaan se jotenkin tämmöisenä niin kuin juttuna esille, että olen nyt niin varattua, että älä tule ja koske minuun, älä tule ja kirjoita minulle mitään, olen rakastunut ja blä blä blä. Mutta sitten samaan aikaan kuitenkin niin kun haetaan semmoista hyväksyntää. Ja siinä vaiheessa sitten, kun tulee tämä tämmöisen niin kun erohetki tai mitä tahansa tapahtuukin, niin sitten vastaavasti haetaan myös sitä hyväksyntää, että kun tämä ihminen oli tämmöinen ja meillä oli vaan niin kun pelkkää kulissia ja se asia käännetään ihan ympäri, mikä on mun mielestä ihan niin kuin, niin. Että tässä tullaan siihen, että kun olen kerran sen oppinut, että itse siis, että olen yhden ihmisen tuonut julkisuuteen, niin en enää ikinä tuo kumppanian julkisuuteen. Ja siinä mielessä mun mielestä toi vanha sanonta, se jolla onni on, se onnen kätkeköön, pitää aika hyvin paikkaansa. Eihän mikään parisuhde ole aina niin auvoista ja ihanaa, jotenka en mä tiedä ajatteleeko muut näin, mutta mun mielestä sellainen ylepääsemätön hehkutus ja tämmöinen, niin sehän on kieli jo siitä, että kaikki ei ole hyvin. Et, niin. Niin siksi on vielä enemmän surkuhupaisaa.
Mutta tietysti mä vähän syytän ehkä niin kuin miehiäkin siinä, että ne lähtee niin kuin sinne sen naisen perässä. Ne antaa vedättää itsensä sinne. Anteeksi miehet, rakastan teitä. Mutta miksi olette lapatossuja, villatossuja ja juoksette sinne julkisuuteen sen naisen perässä? Sanokaa ei, jos ette itse halua. Eikö? Ja sitten, että nimenomaan, että miksi? Miksi? Voisi kysyä siinä hetkessä, että miksi haluat, että menemme julkisuuteen yhdessä? Koska itse asiassa, enkä puhu pelkästään julkisuudesta, vaan yleensä siitä, että minkä takia niin kun haluat, että menemme someen yhdessä. Se on ihan fine, että otetaan joskus silloin tällöin ihania kuvia yhdessä, jos et ole julkisuuden ihminen, koska siis sehän kuuluu siis totta kai siihen tietyllä lailla siihen parisuhteeseen. Ja voidaan ottaa joku semmoinen kiva illalliskuva ynnä muuta. Mutta sitten taas niin kuin enemmän, niin kuin jos mä ajattelen niin kuin taas itseäni, niin kun se kerta riittää siihen, että sä annat sun puolisosta niin kuin tällaisen, että menemme yhdessä haastatteluun ja teemme jonkun tällaisen, niin se riittää siihen, sen jälkeen se sun puoliso on vapaata riistaa. Elikkä tää on aika sellainen juttu, että mun mielestä niin kuin jokainen julkisuuden ihminen tietää tämän, mutta myös sitten te miehet, jotka joku päivä menette sen julkispuolison mukaan, ette itse ole julkisuudessa, niin muistakaa, että pitäkää se oma pää, jos ette oikeasti halua, että teistä tullaan tekemään koko kansan tämmöisiä syntipukkeja ja teitä revitään joka suuntaan. Mutta joo, se on tietysti tämmöinen itse asiassa iso mysteeri sitten, että jos ajatellaan niin kuin yleisesti somea, että miksi niin kuin halutaan hehkuttaa. Mä kyselin muutamalta naiselta, että miksi he hehkuttavat, niin sitten sanottiin, että joo, että se on niin kuin, joskus se on esimerkiksi tällainen niin kuin veitsen puukon isku eksälle, eli siis pelkkä niin kuin tämmöinen, halutaan tehdä toinen mustasukkaseksi. Ja joissakin tapauksissa sitten sanottiin, että halutaan vaan niin kuin tuoda esille sitä, että olen varattu statusjuttu. Okei, no mun mielestä nämä ei ole hirveän hyviä niin kuin tällaisia syitä. Ja sitten taas vastaavasti oli sitä, että kun ei haluta tuoda julkisuuteen, niin oli se, että ne ei kuulu, että hänen oma elämänsä ei kuulu niin kuin tiedäks kellekään. Että se on sama asia, että ei jollekin kuulu, että mitä mä teen kotona vapaa-aikana tai jotain. Mun mielestä ne on aika hyviä, koska se, että miksi kaikki pitäisi jakaa someen. Niin. Kaikkea ei kannata jakaa. Voit pitää sen oman roolin. Meillä voi olla aika monia rooleja. Usko pois. Tällä kertaa tämmöisiä mietteitä. Seuraava kertaa erilaisia. Mä lähden tarkastelemaan omaa somekuvaani.